31. tammikuuta 40. Tilanne eri rintamilla. Kannaksen armeija. Häiritsemisammuntaa molemmin puolin. Meririntamat Viipurin Lahden edustalla havaittiin Orisaaresta päivän kuluessa kymmenen moottorikelkkaa liikkumassa idästä länteen. Vihollisen tykistö on jonkun verran ampunut järisevää. Ilmatoiminta laimeata. Neljäs armeijakunta. Päiväilmoitus. Pitkärannan saaristossa teki vihollinen hyökkäysyrityksen iltaöstä Maksimansaarta vastaan ja aamuöstä jäitse hyökkäysvaunujen tukemana Konnunsaarta vastaan. Tappioita kärsittyään vetäytyi vihollinen takaisin. Mursulassa yritti vihollinen myös hyökätä, mutta lyötiin takaisin. Pitkärannassa suoritti vihollinen ammuntaa kaikilla aseillaan kello 3-5 ryhtymättä hyökkäykseen. Limetin tienhaaran eteläpuolinen vihollisen tukikohta on hyökkäyksessämme katkaistu kahdesta kohdin. Iltailmoitus. Saaristossa toiminta vilkasta. Jatkuvat vihollishyökkäykset Petäjäsaarta ja Maksimansaarta vastaan torjuttu. Samoin torjuttu hyökkäykset Nuolainniemestä Kuivaniemeen ja Maksimansaareen. Taisteluissa menetti vihollinen 150 miestä jää räjäytetty Petäjäsaaren, Maksimansaaren välillä, mistä edelleen mantereelle räjäytetään parhaillaan. Kitilässä vihollisen tykistö tuli vilkastunut. Myllykylästä, Koirinojalta ja Pitkärannasta ei uutta. Mustalammella tuhottu 30 miehinen vihollisjoukko. Taistelu jatkuu. Lavajärvellä tilanne ennallaan. Saarijärven eteläpuolella olevaan tukikohtaan todettu huoltopudotuksia. Täällä tuhottu yksi hyökkäysvaunu ja yksi lentokone ammuttu alas. Huomaalla vihollisen aamulla suorittama hyökkäys torjuttu. Päivällä todettiin noin kolmen komppanian vahvuinen vihollisosasto etenemästä Kaakosta Kurenjärvelle ja siitä edelleen länteen. Vastatoimenpiteisiin ryhdytty. Kollalta ei uutta. Ryhmä talvela. Eteläkaista. Vilkasta partiotoimintaa lukuunottamatta rauhallista. Pohjoissiivellä vihollinen kuitenkin osoittanut aktiivisuuden merkkejä suorittain partiointia ja tykistön häiritsemistoimintaa. Kivijärven suunnalla todettu vihollisen edelleen pysyttelevän Kivijärvi, Kynäjärvi, Korpijärvi linjan eteläpuolella, jossa sen havaittu kaivautuvan. Pohjoiskaistalla rauhallista. Pohjois-Suomen ryhmä. Päiväilmoitus. Kuhmossa on tähän mennessä saatujen tietojen mukaan vallattu klemetti. Hyökkäys jatkuu. Eilisen päivän taistelujen aikana tuhottu kaksi hyökkäysvaunua, viisi autoa ja kenttäkeittiä. Noin 200 venäläistä kaatunut. Muualla partio ja sissitoimintaa. Iltailmoitus. Lieksan suunnalla partio kahakoita. Kuhmossa löytövaara omilla. Löytövaaraan idästä hyökännyt noin viikko sitten kemiin jo 30. tammikuuta. Repolan kautta rajan yli tuotu kolmas siperialainen hiihtopataljona lyöty. Tieosa Alajärven eteläpää loson saakka sekä Jumi ja Järvenpää JR27 hallussa. Loson löytövaaran välillä vihollisen pesäkkeitä. Luelahti vielä venäläisillä. Hyökkäys sitä vastaan jatkuu kello 22, jolloin erillinen pataljoona 14 hyökkää pohjoisesta ja erillinen pataljoona 12 etelästä. Klemetti omilla. Samoin Nurmijärven tie. Puolitoista kilometriä Sivakasta kaakkoon. Tykistömme ampunut kankivaaraa, silakkaa ja kannasta. Raatteen suunnalla partiokahakoita ja vihollisen ilmatoimintaa. Aittojärvellä hyökännyt vihollisosasto lyöty takaisin. Juntusrannalla vihollinen hyökännyt Sarkkalan ja Haapavaaran suunnilla. Hyökkäys pysäytetty iltaan mennessä yläjokilinjalle. Mäkelää pommitettu. Yksi hävittäjä ammuttu alas Perankajärvellä. Lapin ryhmä. Aamupäiväilmoitus. Petsamossa ryhtyi vihollinen hyökkäämään seitsemän hävittäjän tukemana tänään kello viisi. Hiihtojoukkoja edessä. Sallan suunnan saajan taholla vihollisen hyökkäys alkanut kello 8.15 tykistövalmistelun jälkeen. Useita komppanioita etulinjassa. Märkäjärven taholla tavallista kiivaampaa tykkitulta. Rovanienta vastaan suoritti 26 SB-konetta ankaran ilmahyökkäyksen. Saapuen pohjoisesta sodankylän kautta kolmena ryhmänä ne pudottivat Rovaniemelle 200-300 pommia. 16 kuollutta, 23 haavoittunutta, rautatiesilta viottui ja 15 taloa vaurioitui tai tuhoutui sekä puhelinyhteydet katkesivat. Nautsin seuduilla koneet tulittivat konekivääreillä joukkojamme. Kotiseutu. Kotiseudulla vain harvoja lentoja epäedullisen sään takia. Viholliskoneita päivän kuluessa ammuttu alas kaikkiaan kaksi kappaletta. Päämajan toimenpiteitä. Yksi, raskas patteristo, seitsemän ensimmäinen patteri keskitetään ja alistetaan kannaksen armeijan komentajalle. Patterilta puuttuvat traktorit. Allekirjoitus Eversti Airo. 2. Määrätään, että panssaripataljonan toimesta on perustettava kymmenen erillistä panssarijoukkuetta, seitsemäs, 16 erillinen panssarijoukkue, joiden hyökkäysvaunukalustoksi tulee kolmen tonnin amfibiohyökkäysvaunut. 3. Annetaan ohjeita vangiksi joutuneiden vihollislentäjien kuulustelusta. 4. Yksi 45 mm panssarintorjuntajoukkue lähetetään kannaksen armeijalle Hämeenlinnasta osoitteena Pyhäjärvi. Samoin yksi 45 mm panssarin torjuntajoukkue neljännelle armeijakunnalle osoitteena Jänisjärvi. Yksi 37 mm panssarin torjuntajoukkue Hämeenlinnasta ryhmä Talvelalle värtsilään. Käskyjen allekirjoitus Eversti Lutnantti Nihtilä. Viisit päämajan lääkintäosaston määräyskenttäsairaala 19 alistetaan neljännelle armeijakunnalle ja kuljetetaan Kuopiosta harkuun. Lähtö Kuopiosta ensimmäinen helmikuuta 40, kello 22. Saapuneita. Saapui Kannaksen armeijan komentajan kirjelmä Kannaksen armeijan taistelukelpoisuuteen vaikuttavia tekijöitä tammikuulla 1940, 29. tammikuuta 40, josta jäljennös oheen liitetään.